fiilis, kun sä oot siellä teerisuolla? Sä aamuhämärässä aurinkoa kanssa sarastaan kävelet sen suon poikki ja laitat kojun pystyyn, jos ei se ole sulla siellä valmiina. Sitten pikkuhiljaa siinä vähän kojuu lämmittelet siinä ja luet yön Facebookit siinä kaikessa rauhassa, kun hiljaisuudessa ja joku laulujoutsenten tai kurkien ääni saattaa kuulua kauempaa suota. Ja aika tarkalleen minuuttiaikataululla niin teeret pamahtaa suolle ja sitten alkaa se aivan uskomattoman upea pulputus- ja äänikonsertti, kun kaverit alkaa kisaamaan, että kuka saa naista tänä vuonna. Siihen suolle niin kun sä pystyt itse muodostamaan, sä numeroidaan ne kaverit. Että nyt ykkönen ja kakkonen tappelee. Tai sitten nelonen lähestyy vitosen alueet, että kohta siellä on tappelu. Niin toinen kuvaaja kojussa pystyy kääntämään putkea ja tajuamaan heti, että mistä tapahtuu. Niin kavereilla on ihan selkeät tontit siinä suolla. Ja sitä kautta niin saadaan kaikki kuvia. Ja meillä on semmoinen ihan hyvä porukka, joiden kanssa käydään kuvaamassa se. Niin aina löytyy kaveri lähtemään mukaan ja se on aina yhtä antavaa. No nykypäivänä kun tuo kamera ottaa sen 14 kuvaa sekunnissa ja tosiaan noita lintuja tulee kuvattua, niin ne kuvamäärät on kyllä noussut sitten myös sen myötä niin aika isoiksi noista reissuista, kun joka tilanteesta on mahdollisuus saada se vielä parempi kuva, kun pistää vähän sarjaa palamaan. Ja sitten poimia sieltä se, just se oikea kuva, missä ne linnun siivet mahdollisesti tai se, mitä se onkin tekemässä, niin on kohdallaan. Kevät säät, ne on jokainen päivä on vähän erilainen. Alkukaudesta suo saattaa olla jäässä, pakkasaamut, vastavalo, teerien hengitys, kun ne huutaa ja raivoaa naapurille siinä, niin upeat höyrypilvet tulee suusta. Suusta ulos siinä, hengityshöyry näkyy hyvin vasta kuvissa. Saattaa tulla aamuisin saattaa olla usvaa, lumisadetta. Kevään myötä suo sulaa, jääpinta katoaa, märkä suo, tappelut, vettä lentää. Siellä on niinku mahdollisuus läpi kevään, pari-kolme viikkoa, neljä viikkoa, riippuen keväästä vähän, niin kuvata erilaisia kuvia joka päivä. Kojun paikkaa voi siirtää myötävaloon, vastavaloon. Voi yrittää käyttää erilaisia toteutuksia, riippuen ihan linnuista. Meillä on tosi yhteistyöhaluiset linnut, ne ei ole moksiskaan meidän omista pikkuvirityksistä, millä ollaan saatu vähän erilaisempaa kuvamateriaalia myös sieltä. Mutta lintujen ehdolla sen huomaa kyllä, että milloin ne niin kuin aistii, että nyt kaikki ei kohdallaan. Luontokuvaus on sillä lailla itselle ollut aina se läheinen, että on tykännyt liikkua paljon luonnossa ja olla ulkona. Niin luonnossa liikkuminen lähtökohtaisesti niin antaa jo. Ja sitten kun siihen pystyy yhdistämään kuvauksen ja sen taltioimisen, niin se on ihan uskomattoman upea juttu, kun pääsee näkemään sitä kautta ja nauttimaan asioista myös ihan eri tavalla kuvienkin kautta jälkikäteen. Pystyy unohtamaan arjen jutut ja lähtee vaan kävelemään mettään. Mulla ei useinkaan tarkoitus, että edes mennä jotain tiettyä asiat kuvaamaan. Mä saatan vaan lähteä kävelemään. Ja se jos jotain kuvattavaa tulee vastaan, niin sitä tulee. Mutta sitten on erikseen niitä, että tänään lähdetään kuvaamaan karhuja, kun ne on enemmän suunniteltuja, mutta jotkut lintukuvaukset, että mä lähden töistä, huomaa, että ihan peilityyni meri, kirkas taivas, saatan mennä kotiin ja
pakata kamat ja lähteä kelluvan kojun kanssa Lahden poukamaan. Ja se, että sä oot siellä, niin se on jo niinku se rentouttavaa. Että sä oot siinä unohtaa niinku kaiken muun siinä vaiheessa, kun sä keskityt vaan siihen kuvaamiseen. Ja sit kun se ei ole tavallaan mitenkään kenenkään niinku palkkaamaa työtä, sua ei lähetetty tekemään sitä, sulla ei minkäänlaista painetta saada niitä kuvia. Sä voit tehdä vaan sitä omassa rauhassaan, ja jos tuuri on myöten, niin kuvia syntyy. Luonnon tuntemus luontokuvauksessa niin on todella iso osa. Että jos kaikki lintukuvat on sitä, että sun linnus näkyy vain pyrstö, kun ne on pakenemassa sua, niin eihän se toimi. Vaan kyllä sun pitää niinku osata liikkua luonnossa ja tuntea niiden lintujen käyttäytymistä niin, että sä pystyt kuvaamaan niiden omassa luontaisessa ympäristössä ja siinä, mitä ne tekee. Niin silloinhan ne kaikista parhaimmat kuvat saa, kun se lintu on niin kuin omana itsenään siinä kuvassa touhumassa sitä, mitä se normaalisti metässä touhua tai rannalla. Sun pitää nykypäivänä, kun kuvia tulee joka tuutista, jokaisella on kameraa. Jos sä haluat kuvaa jotain, mikä erottuu joukosta, on erilaista, saada myytyä kuvia, niin sun pitää niin kuin tehdä jotain asioita uudella tavalla ja eri lailla. Mua on aina kiehtonut kuvata lintuja niiden tasosta. Veden pinnassa se taso tarkoittaa sitä, että sun on pakko rannalla makoilla jossain rannalla vesirajan tuntumassa. Ja siltikään se kuvaaminen ei ole niin helppoa, kun aurinko liikkuu, kohde liikkuu. Toissa vuonna niin mä aloin miettimään sitä, että mitä jos rakentaisi pienen kelluvan kojun semmoisen, minkä pystyy ihan autolla liikuttaa. Ja siinä on otettu huomioon kyllä kaikki, ja kuvaaminen onnistuu tosi hyvin. Hyvin veden pinnasta ja vakaasti. Ja yksi ehkä tärkein, mikä tuossa kelluvassa kojussa on se, että kun aurinko liikkuu, kohteet liikkuu, niin sä pystyt liikkumaan sivuttaissuunnassa kohteen mukana ja pitämään se esimerkiksi tietyssä auringon valossa, auringon kimaluksissa, niin koko ajan. Eli antaa paljon enemmän vaihtoehtoja kuin rantakuvaus niin toteutuksiin. Luonnon kunnioittaminen ja niiden eläinten kunnioittaminen niin on isossa roolissa luontokuvauksessa ehdottomasti. Et kyllä linnuille pitää antaa lain mukainen pesimärauha, ja se luontokuvauksen pitää olla eettisesti kestävää. Vettä sato. Sitten näki, että sieltä tulee niinku pilvistä. Nyt tulee kohta kamaa niskaan. Tulee luntaräntää tai rakeita tai jotakin ja paljon. Niin päätin, että nyt lähdetään vesille, koska se on ihan sama, mitä niistä sieltä tulee ja paljon niskaan, niin saadaan erilaisia kuvia. Ja siinä kun se lumimyräkkä kautta räntäsi, tai se oli enemmän lunta, niin tuli päälle, niin aurinko paistoi suoraan takaa ja tuli pilven takaa esiin sieltä. Niin siinä osui taas niin sanottu tuuri kohdalle, että soidintavat silkkiuikut, lunta sataa ja aurinko tulee just silloin pilven takaa, niin siinä alkoi olla elementit kohdallaan. Se kuva on yksi ehkä tämän kevään parhaimpia kuvia, ainakin varmaan ihan ehdottomasti silkkiuikuista, niin paras tilannekuva. Kyllä pitää niinku se valo olla kunnossa, tietenkin tekninen toteutus kohdallaan ja sitten se tapahtuma. Ja siihen liittyy sitten niin monta, että se tapahtuma voi olla ihan arkinenkin laji, mutta se hetki ja ympäristö on esimerkiksi ainutlaatuisia. Valmistelu ehkä luontokuvauksessa itselle on se, että mä saatan suunnitella luontokuvaa, miettiä sitä, että miten mä haluan sen kohteen kuvattavan, minkälaisessa valossa. Et tiettyihin merenlahtiin ei paista iltasi ollenkaan aurinko, että siellä on pakko olla
aamujen tunteina ja sitten sama taas toiseen suuntaan. Se, että kuvatko vastavaloon, myötävaloon, niin niillä on iso merkitys siihen kuvan lopputuloksen kanssa vuoden aika. Ihan muutamista päivistä saattaa olla kyse, että keväisin, että sillä on parhaimmat hetket kuvata jotain lintuja. Luontovalokuva-arvostus niin vaihtelee kyllä nykypäivänä, että hyvää luontokuvaa niin arvostetaan, mutta nykyään kuvaa on niin paljon, sitä tulee niinku pursua joka suunnasta, että voi olla, että hyvät tällaiset kuvat, minkä ne eteen on nähty tosi paljon vaivaa, se kaveri on tehnyt duunia sen tutkiessaan sitä lajin käyttäytymistä, niin ne ei saa sitä arvostusta niinkään omakseen, mutta sitten sellaiset kuvat, mitkä on, missä kuvaaja on vaan ollut tuurilla oikeassa paikassa oikeaan aikaan, niin vievät sen niin kuin huomattavasti isomman huomion. Eli pakosti se katsojakunta ei enää niin kuin mieti, ei pakosti mieti sitä, että mitä sen kuvan takana on ja miten se kuva on tehty, vaan ainoastaan katsoo niin kuin sellaisena Instagram-tyyppisenä. Kuvan pitää verrata sekunnissa, kun se vilahtaa näytöltä. Jos ei se toimi sekunnissa, niin se on huono kuva. Eli sellaista niin kuin pikakäyttöä kuville, niin siihen se on ehkä mennyt. Parhaitenhan siihen toimisi, että värikäs kuva jostain eläimen poikasesta, semmoinen pieni söpö värikäs kuva, niin se sulattaa keski-ikäisten naisten sydämet kyllä, siinä missä nuoretkin. Kuvan käsittely on digiaikana niin yksi isoimmista rooleista, että itse kuvaa en hirveästi lähde niin kuin muuttelemaan, että se on ihan luonnollista se käsittely, mutta itse tekeminen, kuvaaminen ja se meneminen, niin se on tärkeämpää kuin se, että mä istun tietokoneella. Some on ehdottomasti tänä päivänä niin tärkein kanava julkaista kuvia, esitellä niitä, saada näkyvyyttä. Siisteintä on se, kun sä pääset, oot jossain kuvaamassa ja sitten joku tulee just kyselemään, kehumaan sun kuvia. Tietenkin se on siistiä, mutta ehkä vielä kivempaa on se, kun jotkut tulee kertomaan, että ne on nähnyt mun kuvia, kuinka hyvä fiilis heille on tullut niistä. Tai sitten ne tulee kyselemään niin kuin neuvoa. Nuorien ja ihmisten neuvominen, niin se on tosi siistiä, kun sä pystyt niin kuin antamaan niille jotain sellaista, mitä sä voit antaa ilman, että ne on kerjäämässä, että kerron nyt, missä se pöllöpoikue on, tai missä se ketun pesä on, tai missä mäyrä asuu, tai niin kuin tällaista. Ne ei halua sitä niin kuin urkkia sulta sellaista ainutlaatuista tietoa, vaan ne haluaa oppia niin kuin tekemään itse asioita ja kehittymään niin kuin kuvaajana.